Luku 2. Mitä Bitcoin on? Syyskuun 15. päivänä vuonna 2008 maineikas sijoituspankki Lehman Brothers jätti konkurssihakemuksen. Pankin konkurssi on edelleen Yhdysvaltain historian kaikkien aikojen suurin. Maailmanlaajuinen lainarellestysputki saavutti huippunsa vuonna 1850 perustetun Lehman Brothersin romahtaessa. Yhtiöllä oli kokonaisarvonsa verran varallisuutta kiinni arvopapereissa, joiden vakuutena oli muun muassa monia riskialttiita subprime-asuntolainoja. Kun asunnon omistajat lopettivat maksamasta asuntolainojaan takaisin, yhtiöstä tuli maksukyvytön, mistä se ei enää toipunut. Yhtäkkiä Lehman Brothersin ja pankkien välinen sekä pankkien keskinäinen vakiintunut luottamussuhde haihtui savuna ilmaan. Luottolama iski, ja yritysten oli vaikea nostaa lainaa rahoittaakseen elinkeinotoimintaansa. Monen yrityksen toiminta useilla teollisuuden aloilla oli uhattuna, kun ei ollut pääomaa, jolla olisi voinut ostaa varastoon täytettä, tai jonka olisi voinut sijoittaa uusiin laitteisiin ja välineisiin. Saati, että olisi saanut maksettua palkkaa työntekijöille. Armottoman negatiivinen kierre näytti väistämättömältä. Yhdysvaltain valtionvarainministeriö ja keskuspankki toimivat nopeasti. Pankeille lainattiin rahaa, jotta rahoitusjärjestelmä saatiin pidettyä pystyssä ja taloudellinen tuomiopäivä loitolla. Lokakuun 3. päivänä vuonna 2008 Yhdysvaltain kongressi pelasti usean ongelmiin joutuneen pankin talouden hyväksymällä Emergency Economic Stabilization Act of 2008 lain, eli lain talouden hätävakautuksesta. Valtio käytti satoja miljardeja dollareita pitääkseen romahtamaisillaan olevan rahoitusjärjestelmän kasassa. Bitcoin tulee. Lokakuun 31. päivänä vuonna 2008, eli muutama viikko sen jälkeen, kun Yhdysvaltain hallitus antoi hyväksyntänsä pankkien 700 miljardin dollarin tukipaketille, Satoshi Nakamotoksi itseään kutsuva henkilö tai ihmisryhmä julkaisi hahmotelman sähköisestä maksujärjestelmästä nimeltä Bitcoin. Satoshi esitteli Bitcoinin teknisen dokumentin, eli white paperin, eräällä salaustekniikoiden tutkijoille suunnatulla sähköpostilistalla. Listalla oli cyberpunkkareita, eli yksityisyysaktivisteja, jotka kehittelivät työkaluja taisteluun valtiovallan valvontakoneistoa ja väärinkäytöksiä vastaan. Dokumentissa oli kaksi erityisen kiehtovaa yksityiskohtaa. Ensimmäinen niistä oli se, että kirjoittaja oli päättänyt käyttää pseudonyymiä. Satoshin henkilöllisyys on edelleen mysteeri, joka kiinnostaa monia. Toiseksi, julkaisussa esiteltiin jotakin ennen kuulumatonta. Digitaalinen raha, joka ei nojannut tiettyyn keskustoimijaan. Harva olisi uskonut tällaisen läpimurron olevan alkuunkaan mahdollista. Muutamaa kuukautta myöhemmin Satoshi käynnisti Bitcoin-verkon ja upotti sen tilikirjan ensimmäiseen kirjaukseen yhden rivin pituisen vihjeen käynnistyksen syistä. The Times, 3rd January 2009, Chancellor on brink of second bailout for banks. Tällä viitataan merkittävän brittiläisen The Times-lehden vuoden 2009 tammikuun 3. päivän otsikkoon, joka suomeksi kuuluu Kansleri hyväksymässä pankkien toisen tukipaketin. Satoshin sanoma maailmalle oli, että nykyinen järjestelmä, jossa pankkeja pelastetaan kansalaisten kustannuksella, on rikki. Vastaukseksi siihen rakentui Bitcoin,
uusi hajautettu rahoitusteknologia. Ymmärtääkseen, millaisesta tieteellisestä keksinnöstä Bitcoinissa oikein on kyse, on olennaista ymmärtää ensin, mitä niukkuus on. Kahdenlaista niukkuutta. Fyysisestä todellisuudesta löytyy kahden tyyppistä niukkuutta. Keräilyesineet, kuten rajoitetut erät, Chanelin käsilaukkuja, Michael Jordanin koripallokortit, harvinaiset vuosikertaviinit tai numeroidut taideteokset tietyltä taiteilijalta, ovat esimerkki ihmisen luomasta, eli siinä mielessä keinotekoisesta niukkuudesta. Tällaista kutsutaan myös keskitetyksi niukkuudeksi, ja tällaisista esineistä on usein liikkeellä väärennöksiä. On olemassa myös luonnollista niukkuutta. Tähän kategoriaan kuuluvat suola, huomaa yhteys englanninkielisten sanojen salt ja palkkaa tarkoittavan salary välillä. Gaanalaiset lasihelmet, Pohjois-Amerikan intiaanien simpukan kuoret, kiinalainen hopea ja tietenkin kulta ympäri maailman. Nämä ovat esimerkkejä hajautetusta niukkuudesta, eikä niitä ole yhtä helppo väärentää. Ei ole sattumaa, että hajautettuja niukkoja hyödykkeitä, kuten suolaa ja kultaa, on käytetty rahana. Ensiksikin on reilua käyttää hyödykettä, jota yksikään henkilö tai ryhmä ei yksin hallitse. Toiseksi, tällaisia hyödykkeitä on paljon vaikeampi väärentää. Viimeiseksi, niukkuus osaltaan helpottaa taloudellisten siirtotapahtumien tekemistä, sillä niitä ei tarvitse kantaa järjettömiä määriä mukanaan ostaakseen jotakin. Merkittävin ero näiden kahden niukkuusmuodon välillä on hallinnollinen. Keskitetyn niukkuuden luo yksi yritys tai henkilö, oli se sitten Kiinan kansanpankki, Yhdysvaltain keskuspankki, joku taiteilija tai jokin suuri monikansallinen korporaatio. Hyödykkeen niukkuus on täysin tuon entiteetin tai keskustoimijan hallinnassa, joka voi luoda, laskea liikkeeseen, ostaa takaisin tai takavarikoida sitä. Hajautettuja niukkoja hyödykkeitä syntyy luonnossa, eli mikään keskustoimija ei tuota niitä. Kukaan ei siis valmista niitä, vaan pikemminkin niitä kerätään kuin marjoja tai sieniä. Kullan tai öljyn kaltaisen luonnostaan niukan hyödykkeen louhinnassa kerätään talteen se, mitä maasta löytyy. Kullan tapauksessa sen talteen keräämiseen ei ole tarvittu kuin lupa kaivosalueen omistajalta. Toisin sanoen, ei ole mitään yhtä keskipistettä, mistä kaikki kulta saisi alkunsa, eikä mitään globaalia auktoriteettia, joka rajoittaisi sen louhintaa tai lisäisi sen tarjontaa. Tämä on keskitettyjen ja hajautettujen, niukkojen, erityisesti rahana käytettävien hyödykkeiden perimmäinen ero. Miksi rahalle tekisi hyvää olla hajautettua? Kuten aiemmin mainittiin, eräs keskitetyn rahan väistämättömistä ominaisuuksista on se, että sen luoja pystyy mielivaltaisesti inflatoimaan sen tarjontaa, eli painamaan sitä lisää hetken mielijohteesta. Tällaista toimintaa harjoittavat autoritaariset hallinnot huomattavasti demokratioita useammin ja laaja-alaisemmin, mutta sitä tapahtuu yhtä lailla kaikissa yhteiskunnissa. Bugsy-nimisessä elokuvassa samaa nimeä kantava päähenkilö myy Pink Flamingo-kasinon paperiosakkeita sijoittajille yhä uudelleen ja uudelleen. Hän myy 20% kasinosta 10 000 dollarin hintaan. Kyseessä on kuitenkin hämäys, sillä sijoittajia on lopulta yhteensä yli 10. Jokainen sijoittaja olettaa omistavansa 20% kasinosta, mutta todellisuudessa omistusosuus on paljon pienempi. Bugsy hyötyy totta kai, sillä hän saa paljon enemmän rahaa.
Jokainen keskitetty hyödyke kohtaa saman kannustinongelman. Keskustoimija voi luoda lisää hyödykettä laimentaen kaikkien muiden omistajien varallisuuden arvoa. Keskuspankit haluavat yleensä saavuttaa lisää rahaa painamalla jotakin positiivista, kuten rakentaa infrastruktuuria, tutkea sosiaalietuusohjelmia tai vakauttaa talouskriisejä. Siitä huolimatta on muistettava ensimmäisessä luvussa esitellyn Cantillon ilmiön olemassaolo. Myös järkiperäiset syyt käyttää tällaista valtaa voivat johtaa siihen, että rikkaat ja voimakkaat hyötyvät köyhien ja voimattomien kustannuksella. Kun on kyky painaa rahaa, moraali katoaa. Toki myös hajautetun rahan arvo saattaa laimeta. Uuden teknologian myötä luonnossa harvinaisena esiintyvän hyödykkeen keräämisestä voi tulla halvempaa, jolloin markkinatarjonta tulvii yli äyräiden. Kun hyödyke menettää niukkuutensa, siitä tulee heikompaa ja epävakaampaa. Tästä syystä suolan, simpukan kuorien ja lasihelmien käyttö rahana on jäänyt historiaan. Niitä kaikkia oli aikanaan suhteellisen vaikea haalia, mutta nykypäivän teknologisten keksintöjen myötä niiden keräämisestä on tullut äärimmäisen helppoa ja halpaa. Muutamia poikkeuksiakin on, joista tärkeimpänä kulta pysyy yhä huomattavan hyvin arvossaan, vaikka sitä on kaivettu maasta jo tuhansia vuosia. Kullalla on omat käyttökohteensa teollisuudessa ja koristeena, mutta koska sitä on historiallisesti ollut vaikea kaivaa, se on ollut myös suhteellisen vakaata rahaa, jonka tasaisena pysynyt ostovoima on tehnyt siitä erittäin hyvän arvon säilyttäjän. Vielä tänäkin päivänä tietyissä maissa suojaudutaan talouskriisejä vastaan kultakoruilla. Kullan pääasiallisia haittapuolia ovat sen fyysisyys ja paino, mistä johtuen sitä voi olla haasteellista säilyttää ja liikutella turvallisesti. Monet bitcoinin kannattajat uskovat sen lopulta korvaavan kullan ensisijaisena arvon säilyttäjänä pitkäaikaissäästöissä. Kuten tässä luvussa tullaan näkemään, bitcoin on hajautettu ja sitä on olemassa kultaa niukemmin, minkä lisäksi sen turvallinen kuljettaminen ja säilyttäminen on huomattavasti helpompaa. Hajautettua digitaalista niukkuutta. Vihdoin internetin tulon myötä informaatiota saatiin digitaaliseen muotoon ja levitettyä laajassa mittakaavassa. Digitaalisen tiedoston kopioiminen on paljon vaivattomampaa ja halvempaa kuin jonkin fyysisen maailman objektin jäljentäminen. Rahan digitalisoiminen oli verkkokaupankäynnin kannalta välttämätön keksintö, jonka myötä hävisi fyysisten siirtojen tarve. Sähköpostin tai nettisivun latautumisen nopeudella voi lähettää mitä vain lähes kitkattomasti, ja kaupankäynti pystyy näin olemaan aidosti maailmanlaajuista. Pankit luovat fiat-rahan digiversioita, joita luottokorttiverkot, Visa, Mastercard, vähittäiskauppayhtiöt, Alibaba, Amazon, Apple ja jopa internetin natiivit maksupalvelut, WeChat, PayPal, Square, sitten käsittelevät. Koska näillä yrityksillä on täysi päätäntävalta rahoistaan, ne voivat myös sensuroida tapahtumia. Ne voivat takavarikoida varoja ja sulkea tilejä, mikä useimmiten tapahtuu ilman asiakkaan suostumusta. Kaiken tämän lisäksi tällaiset rakenteeltaan keskitetyt yhtiöt usein joutuvat valtiollisen paineen tai hakkeroinnin kohteeksi, minkä seurauksena ne saattavat menettää asiakasvaroja tai tietoja. Ennen bitcoinia digitaaliseen rahaan liittyi aina kompromissi. Joko sitä oli keinotekoisesti niukasti saatavilla, tai se oli jonkin keskustoimijan hallinnassa. Digitaalisessa maailmassa ei vaikuttanut olevan keinoja luoda niukkuutta. Lokakuun 31. päivänä vuonna 2008 Satoshi Nakamoto
paljasti läpimurtonsa. Nakamoto esitteli bitcoinin uutena digitaalisena valuuttana, jonka niukkuus perustuu johonkin, mitä digitaalisesta maailmasta löytyy niukalti, harvinaisiin numeroihin. Osa harvinaisista numeroista on alkulukuja. Alkuluku, kuten 2, 3 tai 5, voidaan jakaa vain ykkösellä ja itsellään. Alkuluvuista tulee yhä harvinaisempia, mitä suuremmiksi luvut käyvät. Esimerkiksi lukujen 1 ja 100 väliltä löytyy 25 alkulukua, joten väliltä 1-1000 niitä voisi olettaa löytyvän 250, mutta niitä onkin vain 168. 100 miljardin jälkeen alkuluvut muuttuvat siinä määrin harvinaisiksi, että seuraavaksi suurimman alkuluvun matemaattiset etsinnät ovat jatkuvasti käynnissä ympäri maailman. Bitcoin-verkossa uusia bitcoineja luodaan maailmanlaajuisen kilpailun kautta, jonka osallistujat etsivät harvinaisia alkulukuja muistuttavia numeroita. Näin mahdollistetaan niukkuus digitaalisessa maailmassa. Tästä syystä Satoshin keksintö on niin mullistava. Joka ikinen omaisuuslaji ennen bitcoinia oli joko täysin keskitetty, World of Warcraft-pelin kulta, fyysinen, hopea, tai sitä oli äärettömän runsaasti saatavilla, MP3-tiedostot. Hajautettua, digitaalista ja niukkaa omaisuuslajia ei yksinkertaisesti ollut olemassa ennen bitcoinia. Bitcoin-louhinta. Hajautettua maksun käsittelyä. Bitcoinin hajautettu luonne pohjautuu siihen, että se on kultaan verrattavissa oleva luonnostaan niukka hyödyke, jonka louhiminen on vaikeaa. Kullan kaivuun tavoin bitcoinien louhinta on jonkin hyvin harvinaisen hyödykkeen etsimistä. Kun joku bitcoin-louhijoista kerran löytää harvinaisista numeroista sen oikean, sen oikeellisuuden voivat muut louhijat helposti ja halvalla varmentaa, aivan kuten kullan pystyy suhteellisen helposti erottamaan katin kullasta. Siinä missä kullan kaivajilla on hakkunsa ja kaivin koneensa, bitcoinien louhijat käyttävät tiettyjen harvinaisten numeroiden etsinnöissään tehokkaita tietokoneita. Löydettyjä numeroita kutsutaan työn todisteiksi, sillä ne todistavat, että niiden löytymiseen vaadittiin paljon työtä. Samoin kuin kullan louhintaan ei vaadita kenenkään lupaa, määrättyjen harvinaisten numeroiden etsintäänkin voi ryhtyä kuka vain lataamalla louhintaohjelmiston. Toisin ja paremmin kuin kullan tapauksessa, bitcoinien louhinta ei ole sidoksissa tietyn tyyppiseen maahan, vaan siihen riittää tietojen käsittelylaite ja edullinen virtalähde. Tästä johtuen itsenäiset louhijat ympäri maailman kilpaa etsivät bitcoin-verkon edellyttämien kriteerien mukaisia työn todisteita. Bitcoinin toiminnassa ei täten ole yksittäistä vikaantumispistettä. Tarkastellaanpa vertailun vuoksi keskitettyjä järjestelmiä. Jos Visan verkko lakkaisi yhtäkkiä toimimasta, kukaan ei voisi ostaa Visa-kortillaan yhtikäs mitään. Vastaavanlaisesti kävisi myös PayPalin tai Amazonin verkkojen lakatessa toimimasta. Toisin kuin tämänkaltaisilla yhtiöillä, bitcoinilla ei ole keskustoimijaa eikä yksittäistä vikaantumispistettä. Kenelläkään ei ole valtaa sensuroida mitään tapahtumia. Bitcoinin pysäyttämätön louhintaverkosto toimittaa erittäin tärkeää tehtäväänsä siirtotapahtumien käsittelijänä ilman keskustoimijaan liittyviä haavoittuvuuksia. Miten bitcoin-siirrot toimivat? Ymmärtämistä voi helpottaa bitcoinin maksujärjestelmän vertaaminen pankin tilikirjajärjestelmään, joka on luultavasti monille tutumpi.
Kun joku kirjoittaa shekin maksaakseen sillä tuotteesta tai palvelusta, sen vastaanottaja saa shekin pankkiinsa. Jos oletetaan molempien olevan saman pankin asiakkaita, pankin täytyy vain veloittaa lähettäjän tililtä rahaa ja hyvittää ne vastaanottajan tilille. Koko prosessiin vaaditaan vain kaksi kirjausta pankin pääkirjaan. Pankkivirkailijan ei tarvitse fyysisesti mennä holviin, ottaa lähettäjän talle lokerosta kolikoita ja seteleitä tarvittava määrä ja laittaa niitä vastaanottajan talle lokeroon. Kirjanpidon hoitaminen tilikirjan avulla oli historiallisesti merkittävä keksintö, jonka myötä rahan liikuttelu ei ollut enää läheskään niin työlästä. Bitcoinissa pankkishekkiä vastaa siirtotapahtuma. Bitcoinissa kirjanpito tapahtuu aivan erityislaatuisen tilikirjan avulla, jota kutsutaan lohkoketjuksi. Keskusviranomaisen sijaan ne tuhannet ihmiset, jotka ajavat Bitcoinin vahvistusohjelmistoa, toimivat samalla myös lohkoketjun tarkastajina. Jokainen ohjelmistoa ajava ylläpitää kopioita koko tilikirjasta ja vahvistaa siihen tulevat uudet kirjaukset. Tätä kutsutaan täyssolmun ajamiseksi. Jokainen täyssolmu tarkastaa jokaisen uuden tapahtuman ja valvoo, että kaikki toimivat samojen Bitcoin-sääntöjen mukaisesti. Näin yksikään keskustoimija ei voi mielivaltaisesti muokata tietueita varastaakseen bitcoineja tai käyttääkseen heille kuulumattomia bitcoineja. Bitcoinin lohkoketjua kutsutaan julkiseksi lohkoketjuksi, koska kuka tahansa voi tarkastella koko siirtotapahtumahistoriaa. Bitcoinin omistajat suorittavat siirtoja samaan tapaan kuin he kirjoittaisivat shekkejä. He määrittelevät, kuinka paljon rahaa käytetään ja allekirjoittavat shekin. Bitcoinin omistajat eivät kuitenkaan raapustele nimiään helposti väärennettäville paperin palasille, vaan kirjoittavat siirtotapahtumansa digitaalisella allekirjoituksella salaustekniikkaa eli kryptografiaa hyödyntäen. Digitaalinen allekirjoitus luodaan sellaisesta salaisuudesta, jonka ainoastaan tiettyjen bitcoinien tietty omistaja tuntee. Tuota salaisuutta kutsutaan yksityiseksi avaimeksi. Yksityisavaimellaan lähettäjä voi tehdä digitaalisen allekirjoituksen, joka todistaa vastaanottajalle, että juuri kyseinen lähettäjä omistaa juuri kyseiset bitcoinit. Käyttäjät säilyttävät bitcoinejaan lompakossa, joka on tietokoneella, puhelimella tai erillisellä laitteella ajettava ohjelmisto. Joka sekunti uusia bitcoin-siirtoja lähtee lompakoista ympäri maailman ilman keskitettyä maksukäsittelijää. Sen sijaan louhijat ympäri maailman kilpailevat siitä, kuka saa kirjata uudet siirrot bitcoinin pääkirjaan. Heidän tietojen käsittelylaitteensa etsivät kuumeisesti tiettyä harvinaista numeroa. Noin joka 10 minuutti joku bitcoin-louhija jossain päin maailmaa löytää juuri oikean työn todisteen ja lisää sen lohkoon, jossa on jo muita siirtotapahtumia odottamassa käsittelyä. Sen jälkeen louhija esittää lohkon bitcoin-verkolle vahvistettavaksi. Jokainen lohko on kuin uusi sivu Bitcoinin maailmanlaajuisessa tilikirjassa, ja verkon täyssolmut tarkistavat, että lohkoihin sisältyvät siirtotapahtumat ovat päteviä. Kuka tahansa voi ajaa täyssolmua, joten jokaisen uuden lohkon oikeellisuutta on jatkuvasti tarkistamassa tuhansia käyttäjiä. Jos verkko vahvistaa, että louhijan esittämä lohko on pätevä, louhija saa palkkioksi 12,5 uutta bitcoinia, ja lohkosta siihen sisältyvine siirtoineen tulee pysyvä osa bitcoinin historiaa. Kirjoitushetkellä tyypillisellä bitcoin-siirtotapahtumalla kestää alle tunti tulla hyväksytyksi lohkoketjuun. Bitcoinin lohkoketju on saanut nimensä siitä,
että siihen on kerättynä tilikirjan historian kaikki lohkot tai sivut. Lohkoketju on siis kaikkien bitcoin-siirtotapahtumien täydellinen ja muuttumaton tilikirja aina siitä hetkestä alkaen, kuin bitcoin-verkko tammikuussa vuonna 2009 luotiin. Bitcoin-verkko koostuu tuhansista täyssolmuista, joista jokainen tarkistaa louhijoiden esittämiä lohkoja itsenäisesti. Laitteistovaatimukset ovat varsin vaatimattomat, joten täyssolmua pystyy ajamaan suurimmalla osalla tämän päivän kuluttajatietokoneista. Koska täyssolmun ajaminen tulee aina olemaan niin halpaa, että useimmilla on siihen varaa, verkko tulee pysymään hajautettuna. Bitcoinin rahapolitiikka. Toisin kuin nykyinen keskuspankkijärjestelmä, joka on läpinäkymätön ja muuttuu jatkuvasti, Bitcoinin rahapolitiikka on täysin avointa eikä koskaan muutu. Miten uusia bitcoineja lasketaan liikkeeseen? Kun louhija on löytänyt oikean työn todisteen ja lisännyt sen muutamien muiden pätevien siirtotapahtumien joukkoon, hän ansaitsee lohkopalkkion uuden pätevän lohkon rakentamisesta. Lohkopalkkio puoliintuu joka neljäs vuosi. Kirjoitushetkellä louhija saa 12,5 bitcoinia. Vuonna 2020 palkkio on 6,25 bitcoinia. Vuonna 2024 bitcoineja saa 3,125 ja niin edelleen. Jos louhija yrittää huijata ja lunastaa itselleen enemmän bitcoineja kuin hänelle aikataulun mukaan lohkopalkkioksi kuuluisi, kaikki hänen lohkonsa tarkistavat täyssolmut tulevat hylkäämään sen. Täyssolmut käyvät kaikki lohkoehdotukset läpi, ja jos jokin niistä ei noudata yhteisiä sääntöjä, sitä ei lisätä lohkoketjuun. Tämä on verrattavissa siihen, miten pankit hylkäävät shekin, jos se ylittää lähettäjän tilin saldon. Näin kukaan ei pysty väärentämään bitcoineja. Kaikki siirrot, joilla vilpillisesti yritetään käyttää olemattomia bitcoineja, ja kaikki lohkot, joihin vilpillisiä siirtotapahtumia sisältyy, tulevat täyssolmujen hylkäämiksi. Kelpaamaton lohko tulee louhijalle kalliiksi, sillä työn todistetta etsiessään louhijan tietokone on kuluttanut suuren määrän sähköä, joka menee hukkaan, kun lohko hylätään. Huijaamisen kalleus on bitcoin-verkon keino suojella itseään. Jos bitcoin-verkko koostuisi vain muutamasta täyssolmusta, lahjomalla nämä solmut, louhija saattaisi kuitenkin saada vilpillisen lohkonsa sisällytettyä lohkoketjuun. Koska toisilleen tuntemattomia täyssolmuja on verkossa kuitenkin useita tuhansia ripoteltuna maantieteellisesti ympäriinsä, tämän kaltainen strategia lähes takuu varmasti epäonnistuu. Satoshi asetti bitcoinien kokonaistarjonnan 21 miljoonaan jo ennen bitcoinin syntymää. Yli 85% kaikista bitcoineista on nyt jo louhittu, eli niitä on kierrossa yli 17 miljoonaa. Loput lasketaan liikkeeseen louhijoiden palkkioina yhä pienemmissä osissa ja julkisessa tiedossa olevan aikataulun mukaisesti. Lohkoketjuteknologia. Odottavan aika on pitkä. Satoshin onnistunutta keksintöä ovat monet yrittäneet jäljitellä. Suosittu strategia on ottaa bitcoinin lohkoketjuun perustuva tilikirja ja soveltaa sitä muihin käyttötarkoituksiin. Vuodesta 2014 lähtien monet tunnetut yhtiöt ovat yrittäneet käyttää lohkoketjua monenlaisilla teollisuuden aloilla ja ovat upottaneet kokeiluihinsa miljoonia dollareita. Tämä on synnyttänyt paljon haippia ja laajaa mediahuomiota lohkoketjuteknologian ympärille. Valitettavasti suurinta osaa näistä yritelmistä on toistaiseksi voinut verrata lähinnä siihen,
kuin yrittäisi tehdä ruokaostoksia trukin avulla. Alkuperäisessä kontekstissaan, hajautetun digitaalisen rahan tilikirjan säilytyksessä, lohkoketju on täydellisen toimiva peli, mutta muihin tarkoituksiin se vaikuttaa olevan liian hidas, turhan epätaloudellinen ja yksinkertaisesti epäkäytännöllinen, kuten terveystietojen, säätietojen tai tuotteiden seurantatietojen säilyttämiseen. Bitcoinissa yhdistyy 4 tärkeää komponenttia, joista lohkoketju on vain yksi. Ensiksikin, Bitcoin on niukka, digitaalinen omaisuuslaji, ja toiseksi, Bitcoin on vertaisverkko, joka koostuu täyssolmuista, joita ei voi sammuttaa tai sensuroida. Kolmas komponentti on Bitcoinien louhintaan vaadittavat tietyt työntodisten numerot, joiden väärentäminen on erittäin kallista. Viime silauksena Bitcoinin lohkoketju on kokonaisuudessaan julkisesti auditoitavissa. Nämä 4 teknologiaa toimivat niin tiiviisti yhteen, että jos yksi osa poistetaan, kokonaisuus ei ole enää läheskään yhtä käyttökelpoinen. Bitcoinin kaltaisessa täysin digitaalisessa omaisuuslajissa lohkoketjun käyttäminen julkisena arkistona on toimiva ratkaisu. Joka ikisen bitcoinin luominen ja jokainen bitcoin-siirto taltioidaan tarkalleen ja virheettömästi. Tosielämässä esimerkiksi terveystietojen tai kahvipapujen alkuperätietojen kohdalla virheettömyydestä ei ole takeita, sillä tietoja kirjatessa voi aina sattua huolimattomuusvirheitä tai niitä voidaan kirjata tahallaan väärin. Jonkinlaisen keskustoimijan täytyy siis olla läsnä vakuuttamassa tiedot oikeiksi, eikä näin ollen lohkoketjulle ole ensinkään tarvetta. Kaikesta huolimatta, valtavia summia rahaa on syydetty kaikenlaisiin kokeiluihin, joilla yritetään löytää lohkoketjuteknologialle muita käyttökohteita kuin hajautettu raha. Kirjoitushetkeen mennessä kukaan ei ole kyennyt luomaan mittavaa tietojen kirjaamisen ja säilyttämisen järjestelmää, joka hyödyntäisi lohkoketjua ja merkittävästi parantaisi tai pääsisi edes samalle tasolle kuin perinteisemmät järjestelmät. Entä muut kryptovaluutat? Bitcoinista on yritetty kopioida muitakin kuin lohkoketju. On olemassa lukuisia kryptovaluutoiksi kutsuttuja yritelmiä, joissa Bitcoinin tapaan lähettäjät allekirjoittavat rahan siirtonsa digitaalisella allekirjoituksella. Näitä projekteja kutsutaan usein myös altcoineiksi, eli vaihtoehtoisiksi kolikoiksi tai poleteiksi. Ne eivät ole hajautettuja, ja monet niistä ovat jopa suoranaisia huijauksia. BitConnect on eräs tunnetuimmista kryptovaluuttapetkutuksista. Kourallisella kryptovaluuttoja saattaa hyvinkin olla todellista käyttöä. Tällaisia ovat esimerkiksi Monero, XMR ja Zcash, ZEC, jotka pyrkivät salaamaan käyttäjien henkilöllisyyden paremmin kuin Bitcoinissa, tai Ethereum, ETH, jota käytetään lohkoketjupohjaisten sovellusalustojen rakentamiseen. Suuryrityksetkin ovat lähteneet mukaan kryptovaluuttakokeiluihin. Facebook on julkistanut Libra-kryptovaluuttansa, josta saattaa tulla hyvinkin suosittu, koska miljardit ihmiset käyttävät Facebookin palveluja. Verrattuna Bitcoiniin Libra kuitenkin on keskitetty. Sitä ei ole niukasti, eikä se pysty vastustamaan sensuuria. Satoshin menestyksestä on yrittänyt päästä osalliseksi myös useita sellaisia julkeita ryhmittymiä, jotka ovat kehdanneet antaa luomalleen kryptovaluutalle Bitcoin-sanan sisältävän nimen. Niinpä usein on sekaannusta siitä, mikä kryptovaluutoista on alkuperäinen Bitcoin. Parhaiten sen voi erottaa pörsseissä ja lompakoissa käytettävän osake- tai valuuttalyhenteen perusteella,
joka aidolla ja oikealla bitcoinilla on BTC. Bitcoin-muunnokset ovat kuin katin kultaa. Ne vaikuttavat samanlaisilta, mutta ovat huomattavasti keskitetympiä ja hinnaltaan halvempia. Tällaisia projekteja ovat esimerkiksi Bitcoin Cash, BCH, Bitcoin Gold, BTG ja Bitcoin Satoshi's Vision, BSV. Yhteenveto. Bitcoin on perustavanlaatuinen tekninen läpimurto, joka tarjoaa uuden vaihtoehdon nykyiselle talousjärjestelmälle. Bitcoin on digitaalista rahaa, jota on helppo käyttää ympäri maailman, sillä siirtojen kokonaiskesto mitataan minuuteissa eikä päivissä. Bitcoin on niukka omaisuuslaji, joten se toimii suojana mielivaltaista inflaatiota vastaan. Bitcoin on hajautettu, joten kukaan ei voi sensuroida maksuja. Bitcoin on maailman ainoa hajautettu ja niukka digitaalinen raha. Bitcoinilla on kaikki mahdollisuudet murskata nykyinen rahavalta.